Glyfosaatti on siis maailman eniten käytetty, halvin tehokkain rikkakasvihävite. Ja sitä käytetään niin ammattikäytössä, maanviljelyssä, kuin myös sitten ihan kotipuutarhoissa ja kaupunkien puutarhoissa ja käytännössä joka paikassa. Glyfosaatti vaikuttaa kaikkiin vihreisiin kasveihin, mutta mikä on todella mielenkiintoista on se, että se vaikuttaa myöskin mikrobeihin. Ja miksi se vaikuttaa vihreisiin kasveihin ja mikrobeihin, niin on se, että niillä molemmilla on semmoinen biokemiallinen kierto kuin sikimaattikierto. Kun tämä sikimaattikierto estyy siinä kasvissa, niin silloin se kasvi kuolee. Se on niin välttämätön. Niin ne vaikutukset kattaa silloin myös vaikka maaperässä mikrobit, ihmisen tuotantoeläinten suoliston mikrobit. Ja sitä kautta vaikutukset voi heijastella maaperän ravinnekierrosta aina ihmisen terveyteen asti.